Italian juna oli 30 minuuttia myöhässä, niin missasin ensimmäisen vaihdon sen takia, mutta onneksi tästä lähtee tästä Ventimigliasta niin usein näitä junia, että pääsen tästä heti vartin päästä lähtee seuraavan. Sinne siis. Nizza on tämmönen ensikosketus otettu. Kävin vähän pulahtamassa tuossa meressä pitkän matkustuspäivän jälkeen. Teki kyllä erittäin hyvää. Tää on kyllä tosi siisti ranta täällä. Tässä menee lentokoneita. Laskeutuu tosta edestä jatkuvasti. Ihan mielenkiintoista seurata niitä. Muutenkin tosi hyvä ensikosketus tähän paikkaan kyllä. Ensimmäinen yö Nizzassa olisi takana ja oli kyllä aika karsea yö, kun huomasin siinä sitten, kun tulin illalla hostellille, että siellä rupesi haisemaan semmonen home tosi paljon ja sitten siinä kävi kaikki suihkussa, niin sinne tuli semmonen sisäilmakin, kosteus nousi tosi paljon ja sitten se home vaan niin rupesi haisemaan sille entistä enemmän, se oli niin tosi seisahtunut ja tunkkainen ilma, niin semmonen parin tunnin yöunet ja kävin pyytää rahat takaisin ja otin sitten Airbnb tänne vähän kalliimman majoituksen, mutta täytyy nyt tehdä tämmönen ratkaisu, kun ei vihti oikein keuhkojakaan pilata siellä paikassa. Se oli aivan karsea yö, mutta mennään näille. Tulin pyörähtää tässä Monacossa. Tällaisen päiväreissun, tässä meni 20 minuuttia vain junalla, niin ei ollut pitkä matka. Saa nähdä mitä kaikkea täällä on nähtävä. Ilmeisen kallis paikka ainakin, ei täytyy tulla tuttuja vastaan, mutta katsotaan. Sataisen kun olisi maksanut, jos päässyt tuonne Grand Pixille pyörimään. En tiedä minkälainen paikka ja mitä siellä saisi tehdä, en olisi googlannut tai selvittänyt, mutta sanotaan, että ei ihan niin paljon nuo formulat kiinnosta, että jaksan semmoista summaa maksaa. Siis tossa oli tuonne ihme turvatarkastuspiste, että päästään ne niinku kasinoille ja näille. Ja kaikki on niinku tosi tarkkaan rajattua. Tässä menee näitä ihme, ettei vähän niinku nää ympärilleen. Sekin aika erikoinen meininki. Siinäkin on taas tänne ihme välitarkastus ja pääsee eteenpäin. Joo, sitten vaan käännytettiin pois tästä. Täällä niinku kytätään jokaista ihmeliikettä ja ollaan niinku ihan joka paikassa jonkunlainen security-tyyppi. En niinku ymmärrä yhtä. Ei tonne niinku minnekään Monte Carlon kasinollekaan tai minnekään pääse. Mä kysäsin justiin. En todella ymmärrä tätä meininkiä. Nyt on Formula-rata nähty.
joitakin autoja tuolla radalla ajelee, niin sen takia se on tukittu kaikki nuo turistialueet niin kuin monen kilometrin etäisyydeltä, että sinne ei pääse näkemään. Eli jäi näkemättä kaikki kasinot ja nämä, mitkä vähänkään kiinnosti täällä, mutta ei voi minkään. Mä lähden varmaan takaisin Nizzaan, niin tää riitti Monacosta tällä kertaa. Joo, Nizza kohteli hyvin. Kelit suosia. Oli mukava vaan pötkötellä tuolla rannalla, että tähän rennosti. En oikein jaksanut kuvatakaan pariin päivään. Halusin vaan levätä. Huomenna sitten kohti Barcelonaa ja siinä meneekin koko päivä sitten reissatessa. Mutta voin kyllä ehdottomasti suositella tätä Ranskan Rivieraa, jos kiinnostaa tämmönen rantalomamainen lomailu. Vähän oli kallis paikka, mutta vähän jos pihistää majoituksista ja tekee vaikka itse vähän ruokaa eikä käy ulkona syömässä, niin pääsee ihan vallan edullisesti. Mutta pidemmittä puheitta, niin nähdäänpä sitten vaikka tuolla Barcelonassa seuraavan kerran. Se on moro!